kuljettaa sitten pyörällä. Joko me osaattaan. Pari kertaa kokeiltiin ja tässä tulos. Yksi ja puoli. Niin. Puolentoista kerran jäljestä niin heitettiin apupyörät hevon vittuun, niin kato miten hienosti meillä meni. Noin. Ei ollenkaan huono idis. Kannatti korjata pyörä tälleen vähän puolihuolimattomasti. Niin. Sieltä se kato jätkä vaan lähti tulemaan. Kato, siellä ajaa kun isä kokussa on mutki. No niin, kato. Ja eteenpäin katsottaa sitten. Ja vauhti ei kasva sitten, että jo luita poikki. No niin, hienosti se meni. Hienosti se meni. Näytäpä isille, kato iso peukku. Sanoppa joku kommentti, mikä on nyt hieno kommentti. Miten hyvin? No selvä, hyvä, jatka matkas. Se on moro.